Okei, ja tervetuloa taas tänne pelailujen pariin. Ja tällä kertaa meillä onkin esittelyssä uusi peli Hi-Rez Studioilta. Ja kyseessä on Smite. Ja moni teistä saattaa kysyä, että mikä on Smite? No, eli sen kerran kun Smiteista puhuttiin, niin oli kyseessä tämä, mikä tää nyt on, tää Tribes Ascend peli. Ja nyt on uusi peli Closed Betassa, ja tää on MOBA-tyylinen peli. Se, miten tää eroo muista, niin no mennään vähän justiinsa, mennään kohta pelaamaan. Mutta kuten huomaatte, jos katsotte mun edellisen videon, niin tää on ihan samanlainen niinku menuiltaan kuin Tribes. Mutta mennään pelaamaan, niin mä näytän, että miten tää toimii. Elikkä tää on MOBA-tyylinen peli, tosin North America joudutaan pelaamaan, mutta ei se nyt haittaa, ei se nyt isollakin oo ainakaan viimeis kun pelasin matsin. Niin tää on samanlainen kuin muut, esimerkiksi, no, Dota, Loli, Honi, kaikki nää. Mutta se idea, mitä tää eroa muista, on se, että tässä liikutaan vastilla, vasemmasta hiirennäppäimestä hyökkää autakin, ja spellit tulee YKKne. Ja mitä mä oon ottanut, mitä mä pelasin, niin totta on tosi paljon vaikutteita tosta Lolista. Tässä on monta semmoista asiaa, mikä on vaikuttanut tämän pelin kulkuun. Tää on ottanut sit niinku semmosia ideoita. Mutta mä näytän niitä pelejä sitten vähän enemmän. Mutta voidaan esimerkiksi katsoa täällä on tää peli on kertoo jumalista. Täällä on esimerkiksi niinku tässä on nää, mitkä on värillisiä, niin on auki. Esimerkiksi tässä on Artemis Goddess of Hunt. Aha, siitä tuli peli. Ja sitten on Ra, joka on kokeillas tota. Elikkä meillä on Wukong, joka on Monkey King. Siisti. No kautta, miten tää menee? Niin tosiaan tässä pelataan jumalilla. Jumalat on tosiaan vastaan ja tää on 505 mättöä. Kautta, miten käy? Ja tää alkuruutukin suoraan pelitty Lolista, tää latausruutu. Mutta eihän se mitään haittaa, että why fix if ain't broken? Tässä on alkuruutu. Elikkä niin. Tosiaan. Vitsi kun tää... Mä laitoin meidän aikanaan... No. Resettaa kaikki nää. Vaikka mä resettaisin silloin, niin tää en tee jostain syystä tahdon muistamaan niitä. Mennään vaikka midiin, niin kautta miten käy. Mulla ei mitään hajota skilleistä, mutta ehkä ne tässä... tulee kautas... skilleistä. Mä meillä pääsin ekan Somersault. Se varmaan on ihan hyvä. Katsotaan se. Katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä jos me ei vaikka tonne. Okei, tosta tulee tommonen. Ja tässä on se jännä, että tää tota niin... itekseen... aha, mä menen oikealle. Niin, että tässä voi niinku tavallaan aloittelee ystävällisesti antaa semmosen jutun, että tää itekseen tota niin... Autolevelaa sun spellit ja myös noi tavarat. Tässä tavaroilla on levelit. Toisin kuin jossain Honissa ja Lolissa, missä niitä voi niinku päivittää joitakin tiettyjä itemeitä paremmiksi, mutta ei kaikkia. Mut tässä voi kaikki vissiin päivittää. Ja se mikä kans pelitty Lolista, niin kaikilla heroilla on tota niin, 4 aktiivista spelliä ja 1 passiivinen. Tällä se on toi tota niin, while out of combat, sun koko increased by 10%. Se on Honissa Monkey Kingin ulti. Mut
samalla niinku reducee damagea ketään mitään, kun ei noita cooldowneja. Se näköjään vähän taistuu näillä. Your middle tower is under attack. That's right. En mä oikein tiedä mitä sitten sanoa, kun tässä on yle alalinja sinänsä. Niin, se on todella hämmentävää. Hyvä. No, tässä on koko kakkosta. Noin. Overhand smash. Noin. An ally has been slain. Your middle tower is under attack. Tässä on tosiaan towerit. Ei mut kestä kovin isoa lämää. Mitä tekee? Ah, on tommonen AOE-roska vaan. Okei, se on homma. Ja meillä on tässä auringonjumala Ra, meidän kaverina. Se nyt on, kuten osas arvata, niin aurinkoon liittyviä juttuja. Tästä tää kuolemaa. Tää tekee jotain. Ei katso vielä nää skillit. Mut mä näytän kyllä kaikki nää skillit, mitä nää tekee. Ei huolella, huoli pois. Se lähetti jotain jonnekin. Mä en osaa sanoa mitään ja minne, mutta kyllä se on vari. Come at me, bro! Ja se mikä tässä on tosiaan siitä, niin painaa vaan B-tä, niin tää lähtee tuonne baseen teleporttaamaan. Näin. Ja se on sitten meille automaattisesti itemeit tänne. Ja niitä voi päivittää vissiin, olisiko leveli 3 asti. Ja tässä itse asiassa on aika lailla... Niin. Tässä on maksimi levelmäärä on 20. An ally has been slain. Ah, tuli oikeelle. Your middle tower is under attack. An enemy has been slain. Täytyy vaan muistaa mitä nää tekee kaikki. Hai. Ah, se on vaan joku siinä. Vasta kuuta, minkä se on. Your middle tower is under attack. Iskulta. Se on joku tuliäijä. Noin. Tuota. Niin. Ei mitään haju kuka se on, mutta... Your middle tower is under attack. Noin. Se siitä. Ei ollut kovin ihmeellä. Kiitos, mä tiedän. Your middle tower has been destroyed. Ja kuten muistakaa, niin tää on vasta closed betassa, että. Tässä saattaa olla jotain niinku semmosia... Ei... pienoisvirheitä, mutta kuitenkin semmoista niinku... Mikä ei ehkä takaa niin hyvää pelikokemusta, mutta... Kiitos. Noikin näkyy jos ameni. Käydä se on tuolla noin vähän jeesimus. Juokse monkey. Hei. Au, se teki damakea. You have been slain. Okei, okay, joo. Ja nyt taas meille jotain vissiin itemeitä. Ei, kerää sanoa vaan loppuun. Täytyy vielä lopeta toi kauppa kunnon, mutta se vissi on vähän lolin tyylinen, että siellä saa kaikkea muuta kuin pelkästään niinku yhtä. Että sä saa esimerkiksi itemiä, joka vaikka antaa 300 manaa ja 200 HP:ta ja vaikka 30 muuhen speediä. En minä tiedä, se on jotain tämän tyyppistä. Ne on vähän enemmän semmosia lolimaisempia. Ne itemit.
Noin. Se on semmo. Oh, meni vähän ohi. Pitäisikö... Itseasiassa vielä hetki olla täällä, jos se kukaan tuu gänkkimään, niin... An ally has been slain. Noin, niin sitä täytyy ihan pahdessa. Ja se mikä, kun on yleensä joku shrine tai vastaava, joka pitää tuhota, että voittaa pelin, niin tässä ensinnäkin on... Ennen, kun tää Minotaur, mikä tässä on, niin se hyökkää takaisin. Tässä on tämmöset Phoenix-linnut vielä ennen Minotauria. Ja nekin hyökkää, ja se itse päärakennus, heittomerkeissä, mikä pitää tuhota, niin se on tää Minotauri. Joka lyö oikeesti takaisin, että se liikkuu kanssa sitä kaikkea tämmöstä, että se ei pysy paikoillaan. Mutta mikäs täällä on tää homman nimi? Ai, damage, perhe. Oli yhtään kivaa. Mikä toi on? Tää on sieltä tommosia apina. Joo. Se on nyt hei! Ei, väärä! Väärä. Tosiaan kun RS näkee mikä kukaan tiimeksi tappanut, mun täytyy oikeesti ottaa se oikein toiseen näppäin. Mä annan paljon, koska mä oon RS. Mä oon tottunut, et siitä tulee ulti, niin se ei oikein oo hyväksy. Mutta mihin se meidän loppu? Meidän lopputiime on jossain muualla. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. An enemy has been slain. No, koillaas. Se on joku... peli osti mulle kans joku miekankin vissiin. Niin. Mä en tiedä mitä ne tekee, mä vaan tiedän, että ne se osti. Aina kun on rahaa, niin se ostas. Ja suositellaan. On sika. Possu. Ah, hieno. Your team destroyed a left enemy tower. Ah, mulla on näin pitkä, loistavaa, hyvä hyvä. Mä puskee vaikka tuota jostain muualta. Tarvitaanko siellä apua? Tarvitaan. An ally has been slain. An enemy has been slain. Go! Go! Ayah!